Mä ajattelin nyt kertoa teille yhdestä oman elämän hetkestä ja sellaisesta kokemuksesta, mikä jäi mieleen ja mikä muutti mun elämän. Elettiin vuotta 2008 ja 23.9. Tämä samainen päivä oli myös mun syntymäpäivä. Mä menin aamulla normaalisti kouluun ja meillä oli heti ensinnä ATK-tunnit. Tämä koulu oli siis Seinäjoen ammattikorkeakoulun kampus, joka sijaitsi Kauhajoella. Ja tässä kohtaa ehkä jo varmaan arvaan, mistä ajattelin kertoa. Eli tuona aamuna kävelin aivan normaalisti kouluun, niin kuin lähes joka aamu. Ja siinä ensimmäiset tunnit kuluivat tosiaan ATK-luokassa, joka oli tämän koulurakennuksen vanhassa osassa. Tämä koulurakennus koostui sellaisesta kahdesta osasta, että siinä oli niin kuin vanha rakennus ja sitten oli uusi rakennus. Ja se ATK-luokka oli siellä vanhan rakennuksen ja muistaakseni kakkoskerroksessa. Ja me lähdettiin sieltä sitten jossain vaiheessa, kun tuli ruokailun aika, niin syömään. Ja siinä matkalla, kun käveltiin sinne ruokalaan, niin mä muistan, että siitä ruokalan vierestä lähti portaat alakertaan ja siinä oli auditorio aivan tämän niin kuin ruokalan vieressä. Se ruokala oli semmoisen lasisen seinän takana, että siitä näki läpi. Ja siinä auditorion ovella oli yksi opettaja ja oppilas oli siinä ovella myöskin. Ja he kävi semmoista tosi kiivasta keskustelua. Ja mulla kävi siinä kohtaa mielessä, että mikähän riitatilanne siinä oli, että jotenkin outoa käyttäytymistä. Ja tämä tyttö jotenkin niin kuin kädellä viittoi sinne portaikon suuntaan ja alaspäin, että siellä on jotain. Mutta sen enempää asiaa ei mua jäänyt mietityttämään, että saatoin ehkä jopa mainita kaverille, että mikähän toikin tilanne oli. No, sitten mentiin siinä syömään ja tuolloin siis tuossa koulukampuksella ei ihan hirveästi vielä ollut opiskelijoita. En tiedä mistä syystä, että ehkä ei ollut kaikilla alkanut vielä koulu. Ja siinä oltiin saatu tarjottimet linjastolle ja ehkä lautaselle jotakin porkkanaraastetta tai muuta vastaavaa. Ja mulla ei siis ollut mukana mitään muuta kuin 2 euron kolikko, minkä verran silloin toi kouluruoka maksoi. Ja sitten aika nopeasti siinä, kun oltiin siinä linjastossa, niin meidän takaa tuli semmoinen nainen, joka oli töissä siinä koulun ravintolassa. Ja hän veti oven kiinni takaa ja sanoi, että ollaan kaikki ihan rauhassa, alhaalla ammutaan. No, tämä ehkä saattoi hieman herättää meissä kaikissa siinä ruokalassa oleville pieniä pelonsekaisia tunteita, koska tässä kohtaa niistä Jokelan kouluampumisista ei ollut kuin noin vuosi aikaa. Ja jotenkin ne tapahtumat eteni siinä tosi nopeasti, että muistan, että me mentiin mun parin koulukaverin kanssa ehkä vähän alas kyykkyyn ja todettiin siinä, että täältä pitää nyt päästä pois, että me ei voida jäädä tänne odottamaan. Ja mä muistasin, että aika pian siinä, kun me jonotettiin tai oltiin kyykyssä siinä linjaston vieressä, niin me nähtiin, kun sieltä salin perältä, missä oli just, kun se oli semmoista lasista tilaa, niin me nähtiin, että sieltä portaikosta lähti niin kuin juoksemaan opiskelijoita. Ja siinä kohtaa me todettiin, että meidän on pakko myös lähteä nyt pakenemaan, että ei voida jäädä enää tänne, että ei jäädä odottamaan, mitä tapahtuu. Ja ruuat ja rahat jäi siihen linjastolle ja me lähdettiin aivan päätä pahkaa kohti tämän ruokalan, sitä mistä tämä ruoka valmistettiin, niissä keittiöitä. Ja sieltä keittiön läpi kohti lastauslaituria. Ja mä muistan ajatelleeni siinä keittiön läpi, kun juostiin, että onhan täällä kylmiöä, pakastinta, kaikkea mihin voi piiloutua. Mutta jotenkin taakse ei uskaltanut katsoa ja pyrki vaan niin kuin eteenpäin. Ja sitten kun me tultiin ulos sieltä lastauslaiturilta, niin varmaan sellainen pikainen zoomaus tehtiin siinä kohtaa, että mihin tästä. Ja mä muistan, että mä näin siinä mun autoni ja todettiin, että eihän mulla ole autoavaimiikaan. Näin jälkikäteen ajatellusti se oli ihan onni, että mulla ei niitä autoavaimia ollut. Ja sen mä muistan myös, että
vaikka kuinka lujaa mä juoksin, niin tuntui, että aivan kuin ei olisi päässyt eteenpäin. Että jalat oli aivan makaronia ja se pelko oli järjetön siitä, että tuleeko takaa luoti ja päättyykö tähän mun elämä. Se kuoleman pelko valtasi ehkä siinä kohtaa kaikkein voimakkaimmin, että kun ei tiennyt yhtään, että missä kohtaa se ampuja menee. Puhuttiin vaan, että koulussa ammutaan. No, sitten tämän koulukampuksen tien toisella puolella oli tämmöinen rautakauppa kuin Rautia, ja me juostiin sinne. Mä muistasin, että meitä pääsi pakenemaan sinne noin 11 opiskelijaa, ja ensimmäiseksi, kun me siinä rautakauppaa tai Rautiaa astuttiin ovesta sisään, niin me huudettiin, että ovet lukkoon ja nyt täytyy soittaa hätäkeskukseen, että koulu sammutaan. Ja siellä ei varmaan ollut edes muita asiakkaita, ja tämä myyjä tai kauppias, kuka siellä sitten ikinäkään oli, niin toimi näin, että hän laittoi ovet kiinni ja soitti hätäkeskukseen. Ja itse asiassa siinä kohtaa jo siellä Rautiassa, niin mä oon päässyt soittamaan mun siskolleni, koska hänen puhelinnumeronsa muistin ulkoa. Ja siitä alkoikin sitten melkoinen vyyhti, että muistan, että sinne tuli tieto, että koulussa on sytytetty myös tulipaloja ja siihen Rautiaankaan ei voinut enää jäädä ja piti päästä evakuoimispaikkaan. Ja itse paikkakuntalaisena jotenkin muistan, että sanoin, että en lähde täältä mihinkään ennen kuin tiedän mihin menen. Et puhuttiin Kauhajoen kauppaoppilaitoksesta ja jonkun kyydillä sinne taidettiin sitten mennä. Et muistaakseni jonkun niistä, ketä sinne Rautiaan silloin pakeni, niin heidän jonkun vanhempien kyydillä. Ja sitten siellä kauppaoppilaitoksella, niin tietysti siellä alkoi olla sit aika paljon näitä opiskelijoita ja kaikki oli tietysti aivan järkyttyneitä. Ja sielläkin vielä jotenkin vallitsi semmoinen pelon tunnelma, että pitääkö täälläkin juosta jotain pakoa. Ja puhuttiin mustapukuisesta miehestä ja joku ehkä jo tiesikin siinä kohtaa, että kenestä on kyse ja huhupuheet liikkui ja epätoivoisesti kyseltiin kaikkien henkilöiden perään, että oletko nähnyt sitä, oletko nähnyt tätä ja tilanne oli tosi kaoottinen ja mä muistan myös, että mun yksi hyvä opiskelukaveri jotenkin oli sillä tavalla vähän, oltiin ehkä eksytty toisistamme, että hän sitten vasta sieltä sitten löytyi ja sitten jossain vaiheessa siellä kauppaoppilaitoksella ollessamme me saatiin tietää, että se ampuja siellä meidän koulussa on myös tappanut itsensä, mutta ei meillä ollut siinä kohtaa vielä tietoa, että mitä muuta siellä oli tapahtunut, että kuinka monen oppilaan päivän hän oli myös päättänyt siellä sitten ampumalla. Ja mun perhettä lähti sitten Porista sinne tulemaan samana päivänä. Ja koska mulla oli kaikki henkilökohtainen omaisuustyyli, mitä koulupäivän aikana mukaan saattoi olla, eli autoavain, puhelimet, kaikki lompakot siellä koululla, niin niitä ei tietenkään päässyt hakemaan. Niin muistasin, että vuokraisännälle soitettiin ja saatiin mun asunnon ovet auki ja sieltä mun koira. Ja ihan saman tien, kun oli poliisikuulustelut päättyneet, eli siis meistä jokainen, ketä siellä oli ollut läsnä, niin kuulusteltiin ja päästiin lähteä kotiin ja mä tulin Poriin. Ja mikä hulluinta, niin koska oli mun syntymäpäivä, niin lähdettiin ravintolaan syömään ja vähän ehkä järkyttyneen mietittiin sitä päivän kulkua, että mitäs hittoa tänään oikein tapahtui. Ja jälkikäteen mietittynä, niin edelleen asia tuntuu tosi absurdilta, että itselle on käynyt mitään tällaista ja ollut osallisena semmoisessa tragediassa. Siinä niissä uhreissa, jotka tässä menehtyi, niin ei henkilökohtaisesti ollut ketään tuttua mulle. Mä tiesin tämän ampujan. Kuukautta aikaisemmin mä olin ollut hänen kanssaan samalla kurssilla. Ja jos hän olisi vaikka tämän silloin päättänyt toteuttaa, niin kuka tietää, olisinko tässä kertomassa tätä tarinaa. Hän oli semmoinen rauhallisen oloinen. Mitään muuta muistikuvaa tai ajatusta mulla ei hänestä ole eikä ollut. Ja tästä käynnistyi sellainen todella
omituinen ajanjakso elämässä, että tosiaan koulu meni kiinni sillä tavalla, että siihen rakennukseen ei enää päässyt, olisiko ne ollut puoleen vuoteen. Mutta samaisen vuoden marraskuussa me päästiin tämmöisen kriisityöntekijän kanssa sinne kouluun tutustumaan kierrokselle. Ei ollut pakko mennä, mutta mä muistan, että itse halusin mennä. Ja siinä heti kun ovesta mentiin, niin näkyi paljon luodinreikiä. Ja siellähän oli siis jo tietysti tutkinnat sillä tavalla suoritettu ja tilat oli siivottu, että mitään veriroiskeita en ole nähnyt. Ja niitä luodinreikiä oli siellä sun täällä. Että kyllä tällä Matti Saarella oli niinku aikomus ilmeisesti vähän useammankin hengen tappaa. Ja sitten mä muistan sen, että kun sinne alakertaan lähdettiin menemään, missä nämä kaikki tapahtumat oli, niin mua tästä rinnasta otti aivan järjettömästi ja tuli semmoinen todella puristava tunne. Että vaikka siinä tilassa ei itsessä ollut enää mitään nähtävää, niin se ahdistus oli suuri. Ja sen jälkeen sieltä tultiin pois ja toisille se oli varmasti ihan hyvä kokemus vähän palata sinne. Ja kyllä mä ehkä itsekin koin, että niihin tapahtumiin ja tiloihin oli vielä hyvä palata. Se ehkä vähän auttoi käsittelemään, että mitä kaikkea kamalaa siellä tapahtui ja mistä kaikesta myös itse selvisi hengissä. Mun tietääkseni mä oon ollut niitä aika lailla ensimmäisiä, jotka sieltä koulurakennuksesta on paennut ulos. Mä en ole kuullut mitään evakuointikuulutuksia, tällaisia siellä on kuulemma tullut. Tai mä en ainakaan muista. Voi olla, että siinä kohtaa on myös ollut sit jo niin kova semmoinen pyrkimys päästä pakoon, että aivot on sulkenut kaiken muun, että on ollut sellainen selviytymismekanismi päällä. Ja se on ollut mun onneni. Mutta koulun käynti tämän jälkeen oli aika haastavaa. Yksi opettaja toisensa jälkeen jäi sairaslomalle ja oltiin väistötiloissa ja aina tuijotti ovea ja tuijotti ikkunoita ja kaikki oven koputukset oli pelottavia ja semmoinen melkoinen elämänvaihe oli se. Sitten toki meillä opiskelijoilla järjestettiin sitä kriisiapua ja tämmöinen hyvinvointikäytävä perustettiin, missä oli sitten mahdollisuus käydä juttelemassa ja mun mielestä kaikki kävi juttelemassa ja osa, ketkä koki, että tarvitsee vähän enemmän apua, niin sai myös enemmän apua. Ja muistaisin, että THL lähetti vielä 3-4 vuotta tämän tapahtuman jälkeen tämmöisiä kyselykaavakkeita meille kaikille, että sitä oloa ja vointia ja sitä kokemusta niin kuin kartoitettiin, että miten siitä on selvinnyt. Mullehan siitä ei ole jäänyt mitään muuta sellaista muuta kuin, että en kauheasti tykkää väenpaljoudesta. Ja jotenkin tykkää vähän kartoittaa sitä, että mistä pääsee pois, jos tulee joku hätätilanne. Ja jonkun verran silloin tällöin enää näen mitään unia asiasta. Et ehkä silloin tapahtuman jälkeen oli vähän semmoista herkempää aikaa niin sanotusti. Mutta tämä kokemus myös mullisti mun elämän sillä tavalla, että se on ollut myös ehkä semmoinen lähtökohta ja sysäys sille mun poliittiselle kiinnostumiselle, koska musta tuntuu, että jos meillä kotimaassa suomalaiset lapset ja nuoret voi näin huonosti, niin jotain pitää tehdä. Ja silloin meillä tässä maassa fokus menee johonkin muuhun kuin näihin meidän omiin suomalaisiin lapsiin ja nuoriin. Ja siitä sitten muutamia vuosia eteenpäin ja itsekin löysin sitten tieni sinne vaikuttamisen pariin, mutta kokemuksena pääpiirteittäin ampumatragedia omalta osalta Kauhajoella oli tällainen. Ja olen erittäin pahoillani siitä, että sellainen ikinä pääsi tapahtumaan. Ja tiedän, että moni kokee ja kärsii vieläkin siitä, varsinkin nämä, ketkä menetti läheisiään siinä. Ja heille edelleen ei voi muuta kuin toivottaa syvimmät osanotot. Ja itsellä katse on ollut vahvasti eteenpäin juurikin sen lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämisessä. Ja ehkä ilman tätä järkyttävää kokemusta niin
en tekisi tällä hetkellä sellaista työtä, mitä nyt teen, että aina yksi asia johtaa toiseen ja niin poispäin. Mutta tässä oli näin pitkästi kerrottuna omasta kokemuksesta, millaista oli paeta kouluampujaa ja miltä tuntui Kauhajoen koulutragedia silloin minun näkökulmastani. Olisi kiva kuulla kommentteja, mitä tämä tarina herätti, tai muistatko esimerkiksi kyseisen tapahtuman, että missä itse olit silloin?